Vegaanimarengin valmistuksen lohkokaavio on yksinkertainen. Kikherneliemen koostumus ja sen kyky vaahdota riippuvat monesta tekijästä. Aquafaba koostuu pääosin vedestä. Siinä on hieman kiinteää ainetta, proteiineja, saponiineja ja Maillardin reaktion reaktiotuotteita. Raaka-aineena käytetään sokeria ja kikherne- tai linssilientä. Väriaineena käytetään vegaanisia elintarvikevärejä. Elintarvikevärien tulisi olla jauhemaisia tai geelimäisiä. Tässä vaiheessa lämmitä uuni 100-120 asteeseen. Valuta linssiliemi hyvin. Mittaa sama desilitramäärä sokeria ja lientä. Vatkaa lientä vatkaimella niin, että se vaahtoutuu. Vatkaa niin kauan, kunnes vaahto on valkoista ja paksua. Aikaa tähän kuluu noin 3-5 minuuttiin. Lisää sokeri vaahtoon. Vaahdota massa mahdollisimman kovaksi. Kun vaahto muuttuu kiiltäväksi, se on valmista. Aikaa tähän kuluu noin 2-5 minuuttiin. Pursota tai muotoile lusikalla massapellille. Laita marengit uuniin ja paista noin 1 tunti 20 minuuttia 100-120 asteessa. Jos haluat värjätä massaa, lisää väri tässä vaiheessa. Sekoita väri massaan nopeasti. Paistamisen jälkeen anna marenkien jäähtyä hyvin. Marengit voi jättää jäähtymään uuniin, kun olet sulkenut siitä lämmön. Valuta kikherneliemi hyvin. Mittaa sama desilitramäärä sokeria ja lientä. Lisää sokeri vaahtoon. Vaahdota massa mahdollisimman kovaksi. Kun vaahto muuttuu kiiltäväksi, se on valmista. Aikaa tähän kuluu noin 2-5 minuuttiin. Pursota tai muotoile lusikalla massapellille. Jos haluat värjätä massaa, lisää väri tässä vaiheessa. Sekoita väri massaan nopeasti. Pursota tai muotoile lusikalla massapellille. Laita marengit uuniin ja paista noin 1 tunti 20 minuuttia 100-120 asteessa. Huomio, jos käytössä on kiertoilmauuni, käytä esimerkiksi lusikoita leivinpaperin painona. Kun marengit ovat jäähtyneet, säilytä niitä ilmatiiviissä rasiassa.